Pim pim. Pim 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 pim. Tässä on meidän tämänkertainen epistolan aihe. Tää on ihan nyt teitä varten. Otin tällaisen vastaan. X-Tools. A30M. En meinannut muistaa. Tämä on OPD-lukija. Ja tulee tämmönen kalikka tämmöisessä laatikossa ja täällä on sitten, mistä saa ladattua sen softan Android tai iOS-laitteille. Ja täällä tulee koodi mukana. Ja siellä pyörii heidän sivut niin kuin näkyy takana. Ja palikka on tämän kokoinen mötti. Ja X-Toolshan tekee kaiken näköisiä näitä autopuolen OPD-laitteita, vikakoodin lukijoita, kaiken näköistä. Voitte käydä tutustumaan, pistän sinne linkit näistä. Ja tässä on taskulamppu, fikkari samassa. No ei nyt taskulamppu, mutta valo syttyy molemmin puolin. Ja ekan kerran kun otin tämän käteen, tämän kalikan, niin tämä ei nyt ole mikään halppis mötti. Asiallisen tuntunen laite. Ja täällä tulee sitten mukana kortti, jossa on aktivointikoodit. En näytä teille, sarjanumerot, niin tällä saa sitten aktivoitua sen ohjelmiston, millä tämä toimii. Ja aika monipuolinen laite ainakin, mitä he lupaavat. Ja me asennetaan tämä nyt tuohon tabletille, Android-laitteelle. Ja sitten testataan, mitä tällä tehdään, mihin tämä pystyy. Ruvetaan ährään. Katsotaan, kuinka se asennus onnistuu. No niin, siis tablettiin tässä tapauksessa ainakin niin kamera auki. Ja tässähän on 3 näitä QR-koodia. Mä peitän noin 2 ja pistän tän tänne. Sen pitäisi etsiä se. Kyllä. Tuli tonne linkki. Nyt mennään sitten sinne. Näin. Appi. Lähetän nyt sitten. Lataa. Näin. Ja seuraavaksi asennellaan. Tuolta löytyy ladatut tiedostot tästä laitteesta. Anyskanni. Tuolta. Noin. Ai jaha. Kyllä. Ja asenna. Hän halusi luvan. Näin se menee tästä. Ja seuraava vaihe on tästä, kun se nyt asentaa sen tänne valmis. Avataanko vai painetaanko valmis? Avaa. Painetaan siitä. No niin, täällä. Sitten täällä tulee nyt tietenkin kaikki, hyväksy kaikki ne ja nää ja noin. Kattokaa, kun onkin hieno tämmönen. Noin. Siinä. Ja sitten minä rupean tämän täyttämään nyt. Tänne tulee aktivointikoodit ja sarjanumerot ja käyttäjänimi ja password. Tänne pitää rekisteröityä. Minä teen tämän, niin katsotaan sen jälkeen, kuinka tämä rupeaa sykkiin. Noin. Nyt on asennus suoritettu. Ja ruvetaan testailemaan, mitenkä hän pelaa. Noniin. Nyt olemme jännän äärellä. Palikka on OPD-pistokkeessa. Sinne syttyy punainen valo. Sitten menemme täällä setting. Ei tonne settingiin, kun me mennään tonne noin. Ja täällä on Bluetooth. Niin sieltä pitää löytyä nyt teidän Bluetooth-laitteelta Android, iOS. Niin tämmönen laite. Eli tuo mokkula. Niin paritatte sen siihen teidän laitteeseenne, niin pääsette jatkamaan tätä hommaa. Nyt se on yhdistetty. Täällä näkyy Bluetoothin kohdalla tuolla tommonen vihreä pallero, se on yhdistänyt. Ja tuolla palaa valo myös, että yhteys on. Ja täällä on 116 päivitystä. Tämä pitäisi nyt päivittää. Minä en sitä vielä päivitä. Minä katson, pääsenkö mä tänne autoon. Meillä on täällä autossa virrat päällä, kyllä.
se ei vielä yhdistä sinne, eli tarvisikohan mun nyt sitten joka tapauksessa, pitikö se nyt irrottaa, pistää takaisin ja näinkö se sano. Piip, ja tämähän näyttää sitten jännitteen tuossa näytössä. Katsotaan jossain muussa autossa, kun siellä lukee isolla näkyy toi. Noin, nyt se piippasi ja tonne tuli vihreä, eli hän on yhdistetty. Noin. Ja nyt meidän pitäisi saada niinku yhteys tänne. Kyllä se varmaan kuulkaas nyt tarvii tehdä toi. No niin. Päivitä kaikki. Nyt se lähti rullaan niitä päivityksiä ja nettihän siis tarvii olla laitteessa. Tässä on puhelinkortti, eli tässä on ihan 4G-yhteys tässä laitteessa, ei ole wifi. Mutta näin tää nyt menee. Me palataan kohta asiaan, kun tää on päivittänyt itsensä, niin josko tää rupeisi sujuu. Nyt se on sitten päivitetty. Toivottavasti näette sieltä nyt jotain. Elikkä homma menee siis niin. Palikkakii autoon virra päälle. Muodostatte laiteparin palikan ja käytettävän laitteen välillä. Niin kuin näytin. Sen jälkeen täällä lukee, niin kuin näitte, että update. Päivityksiä. Sieltä tulee kauhea määrä päivityksiä. Tehkää se ensin. Sitten kun se on asentanut ja päivittänyt, palikka irti, sammutatte ohjelman siis kokonaan, ettei jätetä sitä vaan tonne taustalle, vaan sammutatte sen, käynnistätte uudestaan, palikka tänne autoon, virra päälle ja sitten koitetaanko tosta? Noin. Ja voin jo ihan etukäteen kertoa, että ainakin tässä Citikan kohdalla sen verran jo koitin ennakkoon. Meneekö se autoskannilla vai millä tässä nyt mennään? Nyt vilkku siellä valot. Niin. Pääsee sitten melkoisen syvälle tähänkin autoon. Ja meillä on tässä nyt, testataan tämä, käydään kurkkaa vaan, että mihinkä kaikkeen päästään. Katsotaan toi autovalikko kohta. Tämä Autoscan-systeemi on monesti noissa ihan vähän hienommissakin laitteissa semmonen, että ei tahdo aina mennä, mutta niin. Tässä on meillä Kia, Honda, Citikka ja sitten tuossa on yksi Saappi. Käydään sekin, se Saapin, olikohan 95 siis mallimerkinnältään, ei vuosimalli 95, mutta kai se kauheasti jotain hakee. Niin käydään kattoon kaikki ne läpi. Eli täällähän on Aasia, Eurooppa, USA, Kiina, Australia. Siis autovalmistajamaita löytyy. Näin. Eli hän ei löytänyt sitä WIN-koodia sieltä. Niin mennään tosta. Ja otetaan täältä Citroën. Ja täällä voi valita nyt sen näin manuaalisesti. Katsotaan, löytääkö se nyt tämän kautta sen. Löysi. Ja 2004 tässä kohtaa menee mettään, on pikkusen tuoreempi auto, mutta ei se väliä. Noin. Ja niin kuin sanoin, niin kävin täällä jo salaa. Niin täältä löytyy sitten, voi tällainen mennä niin kuin ohjainlaite kerrallaan tänne valikkoon ja tutkia, katsoa. Sitten tuolta voidaan pistää se, niin se rupeaa skannaamaan tämän auton läpi. Ja tässä menee nyt hetki. No niin, sieltähän niitä löytyy. Niin kuin näkyy. Vikoja on koko auto ihan väärällään. Ei vaan se heittää ne tänne, ne missä on. Se meni koko auton läpi ja tällähän pystyy nyt siis niin kuin poistamaan vikakoodeja. Ja ottaan live-dataa, koodaan aika paljon kaikkea asiaa tekeen autossa. Mä en nyt rupea yksitellen
mennään vaikka tonne Ilmajousiin, kun siellä on vähän heittoa tässä. Ja mennään live-dataan ja katsotaan. Siellä on virtaa ja siellä on painetta. Sitten voidaan piirtää vähän käppyröitä. Voidaan mennä tuohon pihalle ja mä menen hyppiin tuonne puskurin päälle, niin katsotaan mitä se näyttelee. Siinä näkyy Citikan ilmajousten käppyrää ja tossa on korkeudet, niin toinenhan näyttää miinusta ja toinen on niin kuin normaalia. Niin saadaan tänne live-data tällä ja mä painan tosta jalalla vähän sen niin kuin näkyy. Toisen puolen anturi näyttää ihan perunoita. Elikä. Melkoisen monipuolinen on laite. Nyt katsotaan seuraava potilas. Otetaan tuolta vaikka toi Honda. Mä täältä, mä en poistele nyt mitään. Jees, poistutaan. Sieltäkin poistutaan. Ok. Aasia, Kiina, Eurooppa, Amerikka, Australia löytyy. Australian automerkeistä Demo, Ford, AU ja Holden esimerkiksi. Ja mitäs Kiinasta löytyy? Siellä on kans vaikka mitä. Pyt. Sekin löytyy sieltä. Onhan täällä. Vaikka ja mitä. Aasia. Kyllä. Niin minä rupeen testaan seuraava auto. Nyt olemme päässeet Hondan kimppuun, sammutellaan musiikit. Niin täältä löytyy nyt sitten Aasian autot ja äsken tuossa yritin näyttää, ei nähnyt mitään. Siellä on kiinalaiset. Siellä on Eurooppa. Aika hyvin on tavaraa. Amerikka. Tämä on semmonen, meillä ei nyt tässä nyt Amerikan autoa mitään, mihinkä voisi kokeilla. Semmonenkin olisi hyvä löytää joku tohon, niin jenkit on usein vähän hankalia ollut. Siellä on Australiassa, no ne on jotain yhteistyöhärveleitähän ne on kaikki. Mutta kumminkin. Aasia ja Honda sieltä. Noin. Aha, 3 pinnisellä, ei me semmoista. Niin, Eurooppa. Niin kuin näkyy, niin siellä Hondaakin eri versioita. Milläs me nyt mentiin sinne? Mennäänkö me tolla? Mennään sillä, katsotaan. Sieltä lähtee rulla. Siellä on pikkusen enemmän, 62, mutta eihän tässä se niin montaa on noita mestoja. Niin katsotaan mitä se sieltä löytää. Sitten ollaan Kian kimpussa. Hondan kohdalla kävi niin, että siellä on akku vähän tyhjä, kun se on seissy. Rupesi kiljuu vaan alijännitteestä, niin otetaan tää Kia. Mä en jaksa nyt ruveta sen kanssa tappeleen. Se meni jo koneen ja mitä ja sitten hetken päästä oli liian vähän virtaa. Otetaan Kia. Automatic. Katsotaan löysikö. Ei löytänyt. Ei kun piti painaa tuolta. Mennään manuaali ja Korea. Sitten etsimme täältä Sorento BL ja 07 ja toi on se 140 heppanen ja toi on se 170 heppanen, eli mennään tonne. Tässä on, joo, ja sitten Automatic Scan, sieltä 12 yksikköä hän menee läpi. Apsi, oi, sinne on semmonen vika ilmaantunut. Airbagissa, 2 vikaa. Wow. Ei kyllä mikään valo ole palannut, mutta voi olla jotain vanhoja. Näin se menee Kiaankin. Nämä ei olekaan aina välttämättä nämä asialaiset ihan helpoimpia, mihin pääsee. Ja oikeasti yllätyin, että Citickaankin pääsee niin syvälle, että sinne pääsee kaikkea tekemään. Ihan tuntuu oikeasti pätevältä laitteelta. Hetki menee vielä, kun se Smart Key on viisas avain, niin kuin siinä on kauko-ohjattu keskuslukko, niin se on sitten, voi olla, että on näin. Noin. Ja tää tekee aina sen niin, että ne on täällä
ensimmäisenä täällä sitten ne, missä on jotain vikaa. Nelivedossakin 2 pölttiä. Katsotaan nyt vaikka airbag. Mitä hän sanoo sieltä? Siellä. Batteri voltage low, no niin, ja historiaa. Eli nekään ei ole nyt mitään niin kuin katsotaan se nelivetokin vaikka sitä. Mene nyt sitten. Ihmiset on tullut kauhean hätäisiä mustakin, kun kaikki ei mene heti sekunnissa. Sieltä ja sitten katsotaan, luetaan sieltä ne erikseen. Siellä. Eli yhteyttä kontrollimoduleen ja katkonainen taikka batteriin. Joo. Kyllä vain. Ihan tämmöisiä huonon akun takia, kun tässä oli vähän huonosti virtaa kanssa, kun tämän tässä siirtelin yksi päivä, niin tää on tässä seissykkaan. Niin nämä on kaikki virran vähyydestä tulleita. Tuolta painetaan, niin se pitäisi poistaa nyt sitten kaikki. Noin. Siellä valot vilkkuu taulussa, kun se menee läpi sitä. Nyt se öhrää airbagin kanssa ja noin. Ja sai poistettua kaikki. Ja nyt tässä kohtaa pitäisi auto laittaa käymään ja katsoa uusia kone. En nyt laita, koska se on nyt tässä kohtaa ihan turhaa. Mitäs me ollaan tähän asti mieltä tästä? Tämä on loistava laite. Siihen nähden, että tämä on tämmöinen Android-systeemi, yksinkertainen niin kuin ottaa käyttöön. Ja mitä kaikkea tällä pystyy tekemään, en edes tiedä. Piti vielä se katsoa, että pystyykö, kattokaa. Olisiko näin, että täältä löytyisi muka suomikin? Kattokaa. No nyt tää parani vielä sitten 96% lisää. Eli tää on nyt 196% se hyvä. Jestas. Myös suomen kieli löytyy. Nyt on kyllä aika reteet. Nyt voi kuka vaan tää hommata. Ei tarvi osata edes Lontoota. Sinne pitäisi pistää nyt sitten toi. Miksi se ei nyt tee mitään? Kehuin liian aikaisin. Tarviikohan se sammuttaa, kun se vaihdettiin toi kieli? Mä vähän veikkaan niin. Tämän kielen päivityksiä ei tueta. Okei. No mutta kumminkin, sen sai nyt suomenkielisesti. Katsotaan, olisiko meillä tuossa se saappipotilas vielä, niin jos käytäisiin kokeilemaan vielä sinne. No niin, nyt ollaan tultu tämän savolaisen seksiauton kimppuun ja kyllä te tiedätte sen jutun, että Saapin luo. Hyvä. Niin otetaan täältä Saappi tuolta. Ne oli ne kaverit, kun ne oli siellä mettällä ja sovittiin, että kokoonnutaan, niin se huusi siellä sellainen. Saapille. 9 Pemma, autos kään tuolta. Noin. 19 kohdetta. Siellähän ne nyt olisi. Ja tosta nuolesta saa niin kuin aina suoraan katsottua, mikä se on. Nämä on jotain haamuja. Tokkopa on mitään merkitystä tässä kohtaa. Ja nehän voi tosta nyt sitten poistaa. Katsotaan lähteekö ne sieltä ja pysyykö pois. Sitä ei tiedetä. Voidaan joskus tarkistaa. Minä kerron sitten tulevissa jaksoissa tämän asian. Ainakin se poisti ne sieltä. Nyt ei ole ketään missään. Näin. Ja sitten mä näytän yhden jutun täältä vielä, jos mä en muista ja osaan. Kun tässä on oikeasti vähän opettelemista, taas tämmönen uusi ohjelma. Niin. Täällä on yksittäisiä asioita, mitä voi tälle autolle tai autoille yleensäkin tehdä tällä. Voi sopeuttaa, muuttaa, tehdä sitä, tätä, tota. Esimerkiksi akkua, kun vaihdellaan ja kaikkea, niin pääsee niin kuin tuo rengas koko varmaankin vaihdellaan ja nopeusmittari näyttää oikein ja tuo varmaan rengaspaineita ja
kaiken näköistä testiä, systeemiä pystyy, öljyresettiä ja kaiken näköistä. Mikäs tuu? Aha, okei. Juu, selvä. Kyllä, oikein vaikuttaa pätevältä. Otetaan sellainen yhteenveto vielä tästä. Mitäs mieltä me ollaan nyt tästä? Tämä on oikein hyvä, me ollaan sitä mieltä. Kans jokusta, tämmösiäkin mulla on ollut kaiken näköisiä näitä OPD, tämmösiä Bluetooth-palikoita. Ei ole tehnyt, sanotaan on niillä mitään. Aivan turhia vehkeitä. Tämä vaikuttaa pätevältä laitteelta. Ihan tämmöisellä pienellä otannalla. Honda nyt oli ainoa, mihin ei päästy kunnolla, kun siellä ei ollut virtaa akussa. Mutta se nyt ei ole varmaan se ongelma. Ja niin kuin näkyy, niin tällä firmallahan on kaikenlaista palikkaa löytyy. Ja siitä kielihommasta, niin jos haluaa vaihtaa sen kielen, niin pitää ottaa heihin yhteyttä. Että se vaihtuu näin ollen se koko kielirakenne sinne ohjelmaan. Näin sanotaan tuolla ohjeissa. Mutta kyllähän tuolla Lontoolla nyt pärjää, mutta olisihan se nyt ihan huippu, jos sen saisi suomeksi ja näin ollen sen saa. Mä voin sen kanssa tiedustella, niin minä ilmoitan sitten, että kuinka kävi. Mutta tosiaan tämmönen on laite ja sen verran voi nyt tuosta katsoa, väärä sivu, niin 113,95 € on kalikahinta. Ja siellä on maksuvaihtoehdot ja sinne alas kuvaukseen laitan linkit, mistä pääsee tonne. Rekisteröitykää, saatte alennuksen siitä ensirekisteröityminen, niin 5 pinnaa vielä hinnasta pois. Niin ei ole oikeasti kallis laite siihen nähden, mitä tällä pystyy tekemään. Aika monipuolinen on kikkari. Uskallan tällä kokeilulla jo suositella. Pääsee semmoisiin paikkoihin, että monella huippuvehkeelläkään ei pääse. Taikka siis moni huippulaite, tuhansien vehje. Samat ominaisuudet tässä. Oliko tarpeeksi sekavaa taas? Oliko? Mutta minä jatkan tämän testailua ja tutkin sitä ja opiskelen ja kyllä jatkoon meni, että heilahti. Ja siis sen voi nyt siis asentaa iPhoneille, vaikka kännykkään, Android-kännykkään, sen saa tännekin. Eli periaatteessa aina mukana. Tämmönen tällä kertaa. Nyt me mennään veneitten kimppuun ja on niin hieno keli, että me lähdetään ajelemaan. Vesistö kutsuu. Täältä tullaan. Se on moro.